Moikka kaikille, se on Arttu ja Breathing Man kuivapaastosta. Aikaa nyt 14 päivää. Eli olin siellä 8,5 vuorokautta syömättä ja juomatta mitään. Ja nyt on sitten nauttinut nesteitä ja ravintoa sen 2 viikkoa tasan. Tällä videolla mä kerron vähän, että minkälaisia fiiliksiä ja millaisia tuloksia tässä vaiheessa. Eli tämä toipumisvaihe, exit-vaihe, niin se jatkuu 2-3 kertaa paaston ajan. Eli tuommoinen vajaa kuukausi. Tässä on tämmöistä niin kuin paranemisvaihetta. Esimerkiksi ei liikuntaa juuri ollenkaan, ei lihaa, ei prosessoituja ruokia, ei lisättyjä sokereita, tämän tyyppistä meininkiä. Mulla oli lähtötilanne se, että mulla oli tuossa puoli vuotta sitten tein suolistotestit, siellä oli dysbioosia, siellä oli yksi parasiitti, siellä oli vähän hiivaa, silloin oli myös ravinto mitä söin, niin oli vähän niin kuin retuperällä ennen sitä testiä. Lisäksi sitten mulla on niin kuin pitkäaikaisia ihodiagnooseja. Tärkein niistä on ehkä tämä kasvoissa ja päänahassa oleva seborea. Ja sitten on myös tämmöinen niin kuin kosketusurtikaria. Ja sitten tiettyjä ruoka-aineyliherkkyyksiä, mitkä tulee semmoisena vähän niin kuin nokkosihottumina. Tyypillisesti käsivarsiin, myös muualle toki. Ja ne on sitten vähän niin kuin sellaisia on-off ollut. Huonompana, parempana, vähän niin kuin riippuen, että mitä sitä niin kuin touhuaa. Pari vuotta sitten myös selkä meni kuntosalilla ja siihen liittyen sitten ollut probleematon lonkan ja selän kanssa. Mutta toi oli oikeastaan niin se lähtötilanne. Lisäksi ehkä semmoista tiettyä väsymysalttiutta, eli iltapäiväväsymys, tämän tyyppistä. Nyt kun 2 viikkoa on mennyt, niin ihosta näkee, tämä on ollut itselle ihan mystinen. Ihosta näkee, että on täysin sileä. Eli seborea päänahassa ei ole ollut mitään. Iho näyttää tosi hyvältä, se tuntuu hyvältä. Mustapäät on pienentynyt. Näitä nokkosihottumia ei ole ollut ollenkaan, kutinoita. Ihoprobleemat käytännössä on ollut niin kuin nyt tämän 2 viikon ajan koko ajan paranevat. Ja nyt ne on, niin kuin voi sanoa, että lähes niin kuin täysin oireettomat, eli remissiossa. Sitten myös toinen äärimmäisen positiivinen juttu on ollut tuo ruoansulatus. Eli tällä hetkellä ruoansulatusjärjestelmä, suolisto toimii niin kuin minusta niin hyvin kuin se melkein niin kuin voi toimia. Eli ei mitään ongelmia. Pystyn syömään. Mä oon juonut maitoa, mä oon syönyt pähkinöitä, mä oon syönyt omenaa, mä oon syönyt tommosia juttuja, millä mä oon ollut vähän niin kuin ikään kuin yliherkkä, koivuallergia, ristiallergia, tyyppisiä juttuja, ilman oireita. Elikkä toi pakin resetointi ja sen jälkeen niin kuin puhdasta ikään kuin safkaa tilalle, niin on toiminut mulla aivan loistavasti. Semmoinen historia tietenkin, että mä tuossa oon kokeillut siis aivan älyttömän paljon erilaisia asioita näiden ongelmien kanssa niin kuin viimeisten vuosikymmenien aikana. Ihan niin kuin ruokavalioista yrtteihin, lääkkeisiin, ihan niin kuin kaikkea. Ja nyt näyttää tässä vaiheessa, että tämä on niin kuin ainakin ihan todella positiivinen tulos tässä vaiheessa. Mitä en olisi odottanut myös, niin tuo selkä-lonkka-vaiva, niin se on pysynyt myös parempana myös ton paaston jälkeen. Eli se paaston aikana niin kivut lähti pois ja mä olin ihan, että mitä tapahtuu, mutta se on pysynyt tosi hyvin. Eli vaikuttaa siltä, että siellä on ollut ehkä jotakin pientä tulehduksen poikasta. Tai sitten ylipäätänsä tämmöinen kehon oma paranemisjärjestelmä on päässyt sitten fiksailemaan näitä juttuja, kun ruoka ja juoma on ollut pois ja energiaa ei ole kulunut siihen ruoansulatusprosessiin. Sitten mentaalipuolelta niin freshi fiilis. Kyllä se mun mielestä näkee niin kuin ihan tästä kasvoista, silmistä, niin on tämmöinen niin kuin freshi olemus verrattuna siihen, mitä oli. Ja jos katsotte noita muita videoita, niin siitä näki myös aika tiukkaa ihottumaa oli siinä paaston alkuvaiheessa, niin voi verrata. Prosessi on tosi varhaisessa vaiheessa, eli 2 viikkoa.
2 viikkoa pitkästä paastosta, eli en lähde linjaamaan vielä mitään. Mutta tällä hetkellä tommoset loistavat tulokset on raportoitava. Ja katsotaan sitten tuossa vaikka kuukauden kohdalla ja sitten myöhemmin, että miten jutut pysyy. Yksi hyvä vaikutus on se, että niin kuin luonnollisesti on nyt sitten pystynyt myös muokkaamaan ruokavaliota sillä, että tosiaan on laajentunut tuonne pähkinät, siemenet, tietyt hedelmät. Kefiri on aivan mahtavaa, että siinä niin kuin aistii, että keho haluaa tiettyjä juttuja ja nauttii niistä. Ne on samalla niin kuin terveellisiä, niin se on tosi jees. Mä itse uskon tällä hetkellä tosi vahvasti tässäkin asiassa siihen, että kun ottaa tauon ja riittää pitkä tauko ja etäisyys asioihin, niin sä alat näkemään ikään kuin paremmin. Sen jälkeen kun palaat takaisin vanhaan, niin sä et palaakaan ihan vanhaan, koska sä näet sen, että mikä toimii, mikä ei toimi. Helpompi seurailla niitä kehon viestejä. Esimerkiksi raakasuklaa on sellainen hyvä esimerkki, että se ei vaan niin kuin sovi mun keholle ollenkaan. Se on mahtava makusta, mä tykkäsin sitä tehdä, mutta vatsa ei oikein tykkää siitä. Niin voi sitten jättää vähemmälle tai pois. Ja sitten hieno ollut, teen tämmöistä niin kuin esimerkiksi tattarileipää, tattaripuuroa, kaurapuuroa, marjoja. Paljon niin kuin hyviä juttuja, hyviä reseptejä, tämmöisiä niin kuin ikään kuin tullut tähän niin kuin, arkeen, mitkä on nopeita, helppoja, terveellisiä. Keho kiittää niistä. Niin tästä tulee sellaisia kerrannaisvaikutuksia, että tavallaan jää tämmöisiä terveellisiä tapoja, mitkä siirtyy sitten niin käytäntöön ja arkeen, että niitä ei tarvitse miettiä. Et kyse ei ole mun mielestä sillä, että okei, mulla on joku tauti, niin mä teen paaston, sitten se on niin kuin pois. Ja sitten taas jatketaan hampurilaista. Vaan enemmänkin sillä, että se on resetointi, irtiotto, ja sitten sitä kautta lähdetään tekemään pieniä muutoksia siinä arjessa. Toki näyttää siltä, että se paasto on myös niin kuin todella tehokas itsessään monien kehon ei-toiminnallisuuksien hoidossa. Et hyvältä näyttää. Mutta näillä mennään tällä kertaa. Ei muuta kuin tsemppiä sinne sun päivään ja jatketaan harjoituksia. Moikka moi!